Beats, beats. Metsäkuhia ja isoja haukia. Tähän tuo. 100 joukkoa olisi tavoite kovasti. Joo. Paskasää olisi meille niin Joo. paras. Ja se oli aika pitkään. Se oli paska. Joo. Mutta ei mulla täällä oikein sille ollut mitenkään eri säille niin kuin omia Ei. vaapuja. Tää voi kyllä vähän aktivoida ehkä puhaa jollain tavalla. Laitapa sitten biisi soimaan. Katsotaan se on. Sanos nyt joku biisi. Kah. Yes! Yes. Nauti Renko, nauti. Kyllä tuossa biisissä vaan jotakin taikaa on. Kyllä. Ei. Tää on ainakin 3 haukku. Haavit. Jop. On toikin vaan 70 senttinen kuule. Tää on 2 kiloa. Joo. Ne on sitten jo, ne on 3 kiloa, vedä oikeaa pikku. Välivesi haukki. Viimeksikin tärppi kun mä olin puhelimella, niin katsotaan. Rupeeko tulee taikaus? Ota se. Mä hoidan nää. Odota. Tämmönen laski on. Toivotaan, että olisi puhuttu. Vittu ja hyvä vielä. Tää on meidän paras tuo 60. Come on, Renko! Hyvin sä haistoit, että kuha. On, mut just siinä kun se vähän veti, niin mä ajattelin, että ei se pieni kuha lähtisi. Joo. Ja riski 60. Nyt on ollut vähän pelottava hiljainen aika. Aika pientä aluetta ollaan tässä pyörinyt. Joskus se olisi
jotain pientä. Niin. Koputti oveen. Hei, tulla 3. Siinä se sitten oli ja pysylit kirkkain silmiin ja olit kädestä kiinni. Niin jäi kaatoripuksilta seisommalta. Rapalat rantaan ja sit mentiin eikä mennä. Ei tähän muuta voi sanoa. Mikä iso, mutta mitkä menee. Ruuvitit tulos jonnekin laittaa. Juu, miten näiden tippu jonnekin laittaa. Taas vedetty. Oliko toi nyt 7 sauva? Joo. Vähän äskeistä pienempi. Erittäin on. En kun tiedät, että kun pisteet on oikein tiukat, niin kyllä. voi nostaa monta. Kyllä. Nyt var. Jaas. Tämän tunnusta ei päästä todistusta. Tää ei oo kalavale. Kyllä hyvä, että me saatiin toi tyhjä pois. 3 kuhaa 7 haukea. Mitä? 3 kuhaa 7 haukea. No voitto tällä lauta, kun on kovat kala. Kaksi parasta kuhaa niin on 5 vitonen ja 60. Voi vittu. Nyt on kovat kalat. Kuinka se teidän hauet on? No ne on kaikki on niinku 2 kilosia on pienemmät ja sitten on 1 7 kilonen. Justi. Onko mitään siihen väliin sitten? No on niinku 3 kilon haukia on osa. Mutta ei oo niinku 4 haukia ei oo, että. Joo. Voi vittu. Ne on kovat kalat tänään. No joo, kyllä on ihan mielenkiintoinen tilanne, että pitää vaan niinku leuka rinnassa tässä ja olla ajattelematta liikoja ja junnata vaan samaa hommaa. Aina ikään saanut ruopaloja kalaa. Ajattelua kalaa kuvaispaikkaa. Joo. Ai live-seurantakin on alkaa. Ai saat. Älä katso. Niin paljonko sä nyt suunnin piirtein lasket? 34. 34. Joo. Toivottavasti ne on vähän alakaan. Onne. Hienosti. Hyvä. Kiitos. Voin ottaa siitä. Ota! Noin. Painaa kerran. Se kun painaa, niin voi olla ihan hyvillä mielin kunnolla. Tämän päivän voitti Rami Rempo, Vene 94. Hyvä Rami! 38 000 pistettä. Ville Reinikan kanssa. Kaksisteenkin voi saada kalaa. 4 kiloa kuhaa ja 25 kiloa haukea. Ja kotiin lähti perämoottori. Yes. Hyvä poja! Hei. Ja kiitokset Lännemänveden uistelijoille hienosti hoidetusta. Rami, tuuleta nyt pikkasen. Paikalla. Heinonen, ai täällä on, joo. Täällä on paketteja jäänyt pöydälle. Voittajien haastattelu. Eli täällä on
Rami Rengon kipparoima venekunta ja siinähän ei tosiaan ollut kuin 2 miestä, eli Rami Renko ja miehistössä Reinikka Ville. Reinikka Ville. Se oli vähän sellaista pilvistä ja sateista se alkukisa, niin se sitten muuttui siinä puolesvälissä kisaa ja siitä tuli vähän huolta sitten, että vaikuttaako se jotenkin siihen syöntiin. Ja siinä nyt olikin sellainen niin kuin hiljainen 3-varttinen siinä kohtaa, kun sää lähti muuttuu, mutta saatiin uudestaan onneksi niin sitä hommasta kiinni. Ja mikä nyt ei ehkä paikassa ollut sillä lailla varsinaisesti tavoitteena, mutta sitten niitä kuhia tuli sinne jonkun verran sekaan ja ne oli aika hyvän kokoisia ja ne oli selkeätä niin kuin plussaa tässä päivässä sitten, että ne nosti vielä lisää sitten sijoituksia ja muutama parempi kala. Kerrotko sä Ville niistä? No, mitähän niistä nyt kertoo? Kaikki tuli veneeseen, mitä koukkuun tarttuu. Reilu 7 kilon hauki siinä tuli ja sitten yksi vajaa 5 kilon hauki myös. Ja loput oli sellaista aika tasasta 2-3 kilon haukea siinä sitten, että isohauen kanssa oli vähän oma jännityksensä siinä, että ainakin Etelä-Pohjanmaalla puhutaan tollikoista, eli tuli vähän niin kuin siimatakkua siihen samaan kuin isompaa haukea kelattiin sinne veneeseen ja loppujen lopuksi se piti käsi kiskoa sitten siimaa pitkin, että kyseinen paikka löytyi treeneissä ja voidaan puhua ihan Mallasvedellä tietystä kohdastakin sitten ja kisa sitten pyörittiin sitä samaa kohtaa, että ei se nyt sillä lailla niin kuin tuurilla tullut. Tuossa Rami kerrot, että tämä oli sitten toinen SM, mutta se oli niin kuin viime vuonna yksi. Kyllä. Yksi uurastamassa tuolla Oulujärvellä ja sijoitus oli 109, että se oli ihan niin kuin huippu, että sitä tuli muisteltua hyvällä tämä viimeinen vuosi ja tuuleteltua, että se oli vaan niin kuin ekat kisat ja yksin, niin se oli hyvin hankalaa sillä lailla, että on kuitenkin Suomen parhaat siellä mukana ja keli oli kova, että piti ihan niin kuin lähirantoja siinä vedellä, mutta niistäkin sitten löytyi sellaisia hyviä paikkoja, että muun muassa SM-kisa siinä päätöspäivänä tuli 9,5 kilon hauki nosteltua siellä itekseen veneeseen, että siitä jäi paljon hyviä muistoja sitä viime vuodesta, vaikka ei nyt mitään korkeita sijoituksia, mutta kokemuksena oli ihan huikea. Joo, no hieno petraus ainakin tämän ensimmäisen kilpailupäivän osalta ja jännittää, mitäs huominen tuo tullessaan. Kiireitä huomiseen ja katsellaan, mites miesten huomenna käy. Kiitoksia. Tehdään näin. Kiitos. Pojat, vielä pieni tuuletus. Yes!